Jaha, huomenta päivää. Päivä, että pätkähti. Se on lauantai. Tuuleksi. Vähän aurinkopilkistä. Ikkunat on kyllä paskaset, pitäis pestä. Tuossa olisi minun kompuutteri. Katsottaisiko vähän tuota tietokoneetta. Olisiko sillä noita nörttiä linjoilla minkäänlaisia? Eiköhän sillä ois. Voisin pieniä vinkkejä teiltä nyt pyytää. Ainakin meister etätyömies tietää näistä hommista jotain. Ja kovasti paranemisia sinne. Hengessä oltu mukana kyllä. Niin, mulla on tämä vanha läppäri, tämä on poikkiin pelitietokone ja olisiko tämä nyt 5 vuotta vanha ehkä taitaa olla. Niin. Pannaanpas auki ja katsotaanpas kohta tätä, että miltä näyttää. Tai että mitä mulla mielessä nyt on tässä hommelina. Joo, valokuituhan on pelannut hirmu hyvästi. Mä tehdäänpäs nyt mittaus tuossa. Minähän liitin tämän koneen piuhalla suoraan, niin näyttää oikein loistavalta. Pingi 3. Tuleva on nyt näkyy 520 aika lähelle olevan. Ja. Sammo luokko on lähteväkki, 500. Eli ihan tää sillä tulloo, mitä liittymä luppuokin. Eikä oo kertookaan mitään jumia tehnyt, eikä mitään. Hyvin pello. Kyllä tuo Temuunuta mainoksia työntää tänne. No mitä otetaanpa vielä uudestaan, tuosta ihan niinku pirruutta. Joo, kyllä se paakkuu yli 530. Tämähän on 500 molempiin suuntiin tämä yhteys, niin ihan näkyy sitä tulevan mitä luppuakin. Starlinkki mainostaa tulla hurjan. Download latency on 6 ja upload 4. Ja nopeus on 500/500 ja pingi on 3. Eli ihan kait hyvä. Joo, mutta sitten seuraava asia. Joo, eli tässähän mä en oo mulla tuo tilaa loppua kesken tässä koneella. Tässä ei muistaakseni oo kuin tuota. Tässä täyttää se 256 giggaa olla se tallennustila, niin se menee pieneksi käy. Että minkälainen tähän kannattaisi tuo. Kannattaisiko se ulkoinen kovaa levy olla vai minkälainen se kannattaisi? Vai saisiko tänne sisuksi asennettua toista tai parempaa tai jotta isompaa. Ja toinen juttu, niin tuota. Katsotaanpas noita tietoja, mitä tässä on. Suoriti on AMD, mikä Ryzeni tuo on 5 3550H. 2,1 GHz. Siitä nyt en tiedä. Näyteohjaaja 6 gigabitsiä. Vaan tuo muisti, niin tässä on 8 gigaa tavua se muisti. Niin tämä ei oikein, minä sitä DaVinci Resolve koitin tällä joskus käätellä, mutta ei tämä jaksana sitä oikein pyörittää.
Että samaten, että olisiko tähän muistia mahdollista, kuinka helposti lisätä. Tämä konehan on tuo lunttilappu mulla on. Tämä on se Acerin Nitro 5, kun tämä nyt oli. Ja. AN5154 on mallilta. Se varmaan jossain tuolla lukkoakin. Täällä. AN515-43. On malliltaan tämä mööpeli. Onko sillä muistille paikkoja, lisäpaikkoja? Että jos nyt toisen muisti pökälleen laittaisi vai mitähän siihen laittaisi? Eli. Että kannattaako tätä yleensä yhtään ruveta virkistämään tätä konetta vai eikö sitä kannata vai. Annetaanko olla semmonen kuin se on? Mutta jos siihen helposti saisi sitä muistia lisää ja vaikka tuota sitäkin tallennustilloa kansan lisättyä. Vai kannattaisiko se vaan ulkoinen lisää tuota tallennustilaa, mikä se on nimeltään tuo semmonen laitto, vai minkälainen tähän kannattaisi laittaa? Ja toki budjettihan on mahdollisimman pieni. Käytetäänpäs Aakin. Oon käyttänyt joskus Aakin, nimittäin toisen puhaltimen, vai vaihankohan minä molemmat. Tämä on hylykkyhän tämä koneen mänsilö, mutta vaihoin sitten sen puhaltimen ja otin omaan käyttöön tämän. Ihan jees. Nitro, Acer Nitro 5. AN515-43 sarjalainen. Ja jos siellä on teitä, jotka älyää näistä jotta, niin ja osoita kertoo mulle, että mitä tähän voi pitää, mitä tähän kannattaa laittaa. Sen verran muistaakseni joskus tätä selvitteli, että tukiiko tämä muistia nyt 32 asti muistaakseni. Että oishan siinä kai varaa lisätä. En muista, että onko tämä nyt niinku yhdellä 8-bittisellä muistilla vai onko tässä 24 vai mitenköhän se menee oikein. Tämä on helppo aaksta. On tässä jo niitä luukkuja erikseen, että sais niinku tempastua ihan. Ja joskushan tälle sattuu semmonen kaakao-vahinko. Teillä on tää kaakao-roiskeita vieläkin. Pelin tiimillyksessä kaakao-mukit kuotuna, niin sitä on vähän tällä koneen sisuuksissakin. No siinä on akku varmaan. Ja on teillä jotain kissankarvoja. Onko tuossa se kovaa levy, on mikä se nyt nimeltä. Tuossahan tuo muistin tuo. Eikös tämä lähde täältä irti? Jotain. 8 gigabittiä, 1 RX8 PC4, 3200 AA. Tässähän on kaiken järjen mukaan nyt 2 paikkaa, eikö ole? Kun tämä oli tuossa. Ja sittenhän tänne saisi niinku toisen tuo. Tai oikeastaan näin.
Että kannattaisiko sinne tämmönen toinen vastaavallainen 8 gigabittinen tyrkätä tuonne toiseen reikkään, niin silloinhan sitä saisi muistia jo tuplaten sinne 16 giggaan lisättyä sitä. Se varmaan olisi semmonen edullisin järkevin vaihtoehto ehkä. Mulla mitään ottaa miehet. Katsotaan vähän lähempää. Joo, eli nuo puhaltimet mä joskus siihen muistaakseni vaihdon, ainakin tois. Niin tuossa on tuo. Ja onko se tämä sitten se? On 256 giggaa näkyy olla. Eli tuossa on se tallennus. Tuollahan tuo on nyt gigabitsit. Mutta kun minusta tässä on toinen portti sitten tuossa, missä 100 lukkoa, niin saisiko siihen toisen vastaavallaisen? Tuossahan tuo on tuo ruuvikki. Sen kiinnitysruuvi. Vastaavallainen pökäle kuin tuokki. Että jos tuohon ja minkälainen tuohon sitten kävisi. Ja kun eikös tässä olisi periaatteessa sitten paikka vielä tulee sille 2 puolikkaalle, mikä HDD, ei kun mikä se on. Mutta onko tässä sitten niinku mahdollisuutta semmoiselle, en tiedä. Mutta tuohon kaiken järjen mukaan saisi yhden aseman lisää. Mutta sitten minä en kyllä tiedä, että minkälainen ja mistä ja mitenkä siihen. No mitenkä, niin se varmaan vaan tyrkättään tuonne ja ruuvilla kiinni tuolta. Vai onko ihan hako teillä? Kyllähän tuolla on vähän jotain kaakkaa roisketta. Mutta ei nyt riittisissä paikoissa tai kuitenkaan olla. Hyvin se pello on muuten kyllä. Eikä ole hyvin paskanenkaan tällä hetkellä. Eli asentaisinko minä lisää muistia sinne tämmöisen toisen vastaavallaisen jostain, kun keksin siihen. Niin. Jos on vinkkejä antaa, että mistä ja minkälaisia tähän kannattaisi. Ja edullisiahan ne pitäisi tietysti olla. Kun eikö siihen periaatteessa voisi vaikka 16 gigaasiakin 2 laittaa, niin sittenhän siellä muistia olisi, mutta hinta toki pompsahtaa. Halvempihan se olisi yksi tämmönen 8-lainen laittaa sinne kaveriksi. En ole nörtti, niin en tiedä mitään näistä. Sen, että osasi aakasta ja tuonni osasi irrottaa ja takaisin laittaa. Ja. No puhaltimen niin on osana jopa korjata tai vaihtaa. Enkä ole ihan paskas särkenä kaikkea. Tuolla tosiaan 100 lukkoon, eikö ne ole jotain 100 juttuja ne? Ne justiis. Eikö niitä jotain tiraasia ole, vai mitä teraasia ne on oikein? Tirahtello. Mersumme ohi ja päris hirveästi. Joo, laitetaanhan kassaan tämä. Juon sumppia. En tiedä, pitäisikö akku aina irti ottaa näitä rassoa, mutta en näköjään ottaa. Mistäs minä tämän otin? Kun mä lähdin tuolla. Tuo on helppo kyllä tuo vaihtaa. Tai laittaa. Tuohon sen tosiaan saisi toisen.
nyt kanavan seuraajat, jotka älyää näistä, niin ruvetkeepas Googleen käyttämään ja ehtimään mulle halavat ja hyvät lisäsysteemit. Tuonne lisää muistia ja saiko sitä tuohon sitten tuota tallennustilloa lisää tuo. Kun tänne eikös ne ole sitten talletettu kaikki Windowsit ja muut systeemit, niin ei me nyt tuota ehkä ruveta vaihtamaan. Ei mulla järki riitä ruveta kaikkea uudelleen asentamaan kyllä. Mutta semmonen helppo ratkaisu, että tuohon vaan tyrkkees pökäälle ja tallettelis sinne sitten kaikki videomateriaalit ja muut systeemit. Ja tuo antaisi olla tuolla. Olisiko siinä ideata? Eli tämä oli tosiaan malliltaan Acer Nitro 5. Mallimerkintä on AN515-43. Kun näitä näkyy paljon olevan tätä 515 ja sitten se loppuhäntä häittää, niin sitten on vähän erilaisia sisuuksiltaan nämä, mutta tämä nyt on tämmöinen. Kun en minä uutta konetta rupea kyllä hommaamaan, että mennään tällä nyt niin pitkään kuin mennään, kun tämä nyt periaatteessa oli semmonen poistokone, että pojat hommas kunnollisen pelitietokoneen tämän tilalle, niin tästä mä sen puhaalin silloin, niin se rupesi jupruilemaan. Minä sitten korjasin tämän itselleen. Enkä pöytäkoneita haluakaan. Tämä on semmonen hyvä. Minun käyttö hyvä. Kun en minä oikeastaan muuhun tietokonetta käytäkään kuin tähän YouTube-hommaan sinänsä, että editointiin pääasiassa. Muuten sitten kyllä hoidan kaikki nuo. Ja toki lattoon tällä videot tänne YouTubeen. Niin. Muuten sitten hoidan puhelimella yleensä nuo kaikki laskunmaksut sun muut. Ja en oo näppärä kyllä näissä näppihommissa. Sormet onko mitäkin nippuos. Niin. Että jos tällä vielä pärjäsin, niin se olisi hyvä. Ennen tein editoinnin, niin tein tosiaan puhelimella, mutta ja vastustin tätä kyllä kovasti tietokoneeseen siirtymistä, mutta on sillä näpäkämpi minusta tehdä tuo editointi ja lattaa homma mitä puhelimella. Ja puhelimessa varsin niin tuo tila loppuu sekunnissa kesken, niin ei ole hyvä. Niin mennään tällä. Mutta tähän pitäisi nyt vähän ehkä suoda muistia lisää ja tallennustilloa lisää. Siinä ne olisi ne kaksi juttua. Nettipello on nyt hyvästi. Se on huippu hyvä. Ja. Tosiaan minä sitä CapCutia on käyttänyt tähän asti, mutta siitä nyt tuli semmosia peloituksia, että perkele. Että minä otin sen pois nyt käytöstä. Shotcutin laittoi nyt tähän ja se edellisen videon tosiaan sain sillä tehtyäkin. No minun editointi on kyllä semmoista, että se vaan pätkittään pätkiksi ja sillä selvä. Joskus aina jotain yrittää kokeilla vähän hienompaakin, mutta eihän sillä ole mitään sinänsä merkitystä. Mutta kyllähän sillä Shotcutilla pystyy kanssa kaiken kyllä tekemään. Samaa mitä CapCutillakin. Mutta sinänsä kiehtos kokeilla sitä DaVinci Resolvea joskus. Ja tämä ei joten niin oikein halunnut sitä pyörittää. Oliko se tuon muistin vähys sitten siihen? Liittyykö se vai mikä siinä on? Noin, kone on läjässä.
Räjähti. Lähtisikö tämä vielä kääntiin? No lähtis. AMD Ryzen 5 RX Radeon. Tuo tarra ei kuulu tähän vaan. No niin, sittenpä minä ruppaan editointihommia. Koitan videon tuossa kasata. Vähän sitä kantapian kautta opetteluahan se on aina uuden opettelu, mutta aika hyviä ohjeita YouTubesta löytyy jo. Ja. Kyllä tällä sotkutilla paskavideon kassoo siinä mitä sillä CapCutillakin. Aika monta vittu perkele saatana helvetin paskalla ja huutoo piäs kyllä suusta, mutta kyllä minä videon sillä sain silloin tehtyä. Joo, nyt 4K:na kuvasin kokkeeksi ja kokeilen että miten se jaksaa tämä jankitteen sitä 4K:ta. Paikastella pystyisi kyllä tietysti muuttamaan niitä, jos tonni 80 kuvaa ja sitten 4K sitten renderöipi, niin eikö se toimisi niin? Kyllä kai. Mutta nyt kun nopeus riittää lattoamaan vilimiä kunnolla, niin se tuo 4K:na on mukava nyt tehdä niitä sillä lailla. Ainut, että en tiedä miten tämä jaksaa sitten vuhnittaa tehdä sitä sitten kun pannaanpas tuosta nyt Ultra HD. Projektin nimi. Mikäs tämä olisi? Nörtti hommia. Eikö se ole sillä? No, siitäpä me on aloitettu. Mutta jos tiedät tietokoneesta jotta, niin apua otetaan vastaan. Lähinnäkin ehdotelmia, että mitä tähän kannattaa sitä muistin ja talletustilan kanssa tehdä. Että minkälaisia nappuloita sinne kannattaisi työntää tuonne sisälle. Eipä siinä. Palataan asiaan. Aiku hää.